Se on Ville tässä, morjesta. Eilen oli juhannusaatto, vähän kokkoja polteltiin ja tänään on sitten juhannuspäivä. Toivottavasti kaikilla oli eilen oikein mukavaa. Sää oli ainakin suhteellisen hyvä verrattuna siihen, että mitä se oikeasti Suomessa voi olla juhannuksena. Tässä videossa ei höpistä tän enempää, nimittäin tämä video, niin kuin otsikko kertoo, on Blaze-video ja tässä pelataan Fallout Shelteria. Toivottavasti tykkäät tästä jaksosta. Jos tykkäät, pistä peukku ylös. Jos et tykkää, pistä peukku alas. Ja jos haluat nähdä lisää, niin tilaa ihmeessä kanava. Tässä oli kaikki puheet tällä kertaa. Siirrytään pelivideoon. No niin, nyt astutaan uuteen Vaultiin. Sen numero on 777 ja katsotaan mitä mä oon saanut sillä aikaa. Tää ei tosiaankaan ole siis sama Vaultti, mihin me jäätiin vitosjaksossa, vaan tää on uusi, mutta mä oon pyrkinyt tekemään tämän mahdollisimman samanlaiseksi kuin mihin se silloin viimeksi jäi. Pelihän kerennyt jonkun verran muuttumaan tässä välissä, kun mä en oo pelannut tätä viime syksystä oikeastaan tähän kesään, paitsi ihan hajanaisesti vaan. On tullut paljon uusia ominaisuuksia ja paljon uusia semmoisia juttuja, mitä me tullaan käymään tässä läpi. Joo, eli meidän Vaultti näyttää tällä hetkellä tältä, eli me ollaan pikkasen jäljessä siitä, mitä me oltiin sinne vitosjaksossa, eli täällä on vielä tää yksi hissi, mutta tähän on alettu rakentaa jo power generatoria tähän näin, eli sehän tosiaan jäi siihen, että tähän tulee 3 kokoinen power generator ja tähän 2, ja siinä on sitten, pläni on se, että kun täältä tulee Rider Attack, niin ne pysähtyy sitten jo näihin ensimmäisiin huoneisiin, eli tässä on niin 3 stoppia, mitkä ne joutuu käymään. Mitä muuta täältä löytyy? Täällä on water treatmentia 2 tässä näin. Näistä molemmista tulee 3 levyiset huoneet, kun tuo hissi saadaan tuosta pois, niin kuin siinä vitosjaksossa, miten me jäätiin. Täällä on 1 power stationi, eli ideana se, että tässä on itse asiassa 4 huonetta, mihin ne mihin hyökkääjät todennäköisesti jää, että kun ne täältä, jos tänne asti selviää, niin sitten todennäköisesti menee vielä tähän yhteen alempaan. Sitten tässä on tää dineri täysin samalla paikalla kuin tuossa vitosjaksossa. Ja sitten löytyy living quarters. Mä ajattelin, että tässä alussa, kun nyt on 29 asukasta vasta täällä Vaultissa, niin mä teen tän viereen vielä yhden tämmöisen 3 kokoisen, koska tässä alkuvaiheessa, kun noita pistää lisääntymään näitä asukkaita, niin se on rasittava, jos ne on kauhean täällä syvällä. Niin siinä menee aikaa, kun ne menee sinne ja tulee pois ja niin edelleen. Sitten tässä on medbay, johon ei näköjään tällä hetkellä ole sähköä. Sähkö pitää homman pyörimässä. Mut niin, siinä on medbay, siellä tehdään stimpakkeja ja sitten täältä löytyy varasto, niin kuin itse asiassa siinä vitosjaksossa, mihin jäätiin. Eli ollaan hyvin samankaltaisessa tilanteessa kuin siinä, joten hirveästi ei menetetty sillä, että tuossa välissään tätä pelailua. Seuraavien 3 jakson aikana niin mulla olisi ideana, että no tämä nyt ainakin tää yläkerta saadaan tästä täysin valmiiksi ja nää laajennettua tänne. Sitten medbayn lisäksi niin tähän tulisi tää science läpi, jolla saa tehtyä noita radwayta. Tähän tulisi 3 kokoinen medbay ja sitten science läpi. Todennäköisesti living quartersia myös laajentaa, koska asukkaita tarvitaan paljon lisää noihin kaikkiin juttuihin. Ja sit mä haluan rakentaa täältä tän uuden, itse asiassa täysin uusi huone, mikä tähän on tullut tässä päivityksessä, niin semmonen kuin weapon workshop, eli täällä pystyy craftaamaan aseita. Ja se käytännössä tapahtuu silleen, että tässä nykyään pystyy, kun sä keräät tuolta erämaasta tai sitten raidereita, ketä tulee, niin sä saat niiltä tavaraa, ja jos ne on aseita, niin sä pystyt hajattamaan ne aseet palasiksi, niin kuin purkamaan ne paloiksi, ja sitten niistä osista sä pystyt tekemään uusia aseita. Ja sitten myöskin silleen, että tuolta ihan pystyy löytämään semmoista chunkia, eli siis käytännössä se on siis tämmöistä niinku rihkamaa, ja esimerkiksi tää Yao Guai Hide, niin tästä pystyy tekemään jotain armoria. Mutta meikäläisillä ei vielä oo Outfit workshopia, missä niitä pystyisi tekemään. Mutta nää on 2 semmoista uutta ominaisuutta, mitä tähän on tullut, ja mä ehdottomasti haluan päästä niitä testaamaan mahdollisimman äkkiä. Ja todennäköisesti tuun tekemään silleen, että ehkä siinä 3. jaksossa, eli siis niin kun, ei tässä, ei sitä seuraavassa, ei sitä seuraavassa, vaan sitä seuraavassa, eli olisiko se sitten 9 jaksossa? 9 jaksossa, joo, niin olisi sitten molempia noita Weapon Workshopia ja Outfit Workshopia.
jossain ehkä tässä kerroksessa. Semmoiset suunnitelmat mulla oikeastaan olisi. Asukkaita todennäköisesti siinä vaiheessa olisi joku 50, ehkä 55, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että ei itse asiassa tarvii rakentaa kuin yksi tämmönen living quarters tähän lisää. Eli hyvin vähällä selvä. Ei kun itse asiassa 3, koska tuo puretaan tuolta pois. Joo. Eli 3 tarvii rakentaa tähän näitä lisää, se meneekin just sopivasti tasan, niin sillä me päästään yli 50. Eli just johonkin olisiko 54 tulisi siinä vaiheessa, mikä on aivan optimitilanne. No, tässä jaksossa oikeastaan mä en vielä rupea tekemään yhtään mitään. Tää oli tämmönen, jos kanavalle oli esittelyvideo, niin tää oli sitten tälle Fallout Shelterin uudelleen pelailulle tämmönen esittelyvideo. Tässä pelissä uutena ominaisuutena on myös lemmikit, ja näillä lemmikeillä on aina joku niinku tämmönen bonus, että jos nää laittaa jollekin asukkaalle niinku aktiiviseksi, niin niillä on aina joku bonus. Esimerkiksi tällä hetkellä niin Walter Thompsonilla, niin sillä on Ashes-niminen kissa kyljessä kiehnäämässä, ja siinä bonuksena on 4-kertainen healing speed. Jos esimerkiksi tonne erämaahan laittaa porukkaa menemään, niin jos siellä on esimerkiksi semmonen, mikä niinku esimerkiksi on 4-kertainen damage, tai attack power, tai mikä ikinä se onkaan, niin sillähän on huikea vaikutus. Eli nämä on mun mielestä semmoista, mitkä tässä pelissä niin on semmonen erittäin hyvä lisä. Vähän oikeastaan silloin odotinkin syksyllä jotain tommoista ominaisuutta, koska Falloutissahan PC:llä ja kaikilla muilla, niin niissä on ollut tosi pitkään jo ne lemmikit mukana siinä, ja ne on oikeastaan aika isossakin osassa noissa muissa peleissä. Ja täältä tuli Raider-hyökkäys. Katsotaan mitä täällä käy. Näiltähän nykyään näissä Raider-hyökkäyksissä niin kun noin droppaa aseita tai jotain tavaraa, niin ne saa poimittua. Ja jokaisesta noista niin niistä saa myös noita capseja. Eli kattokaa seuraavaksi mitä tässä tapahtuu. No niin, nyt sieltä kupsahti yksi, niin kun tätä klikkaa tai täppää, jos te pelaatte tuolla puhelimella tai jollain kosketusnäyttöhommalla, niin siitä saa capseja. Nyt se ei dropannut mitään tavaraa kylläkään. Tässä on esimerkki siitä, kun se droppaa jotain, niin pystyy joko keräämään tai sitten pystyy suoraan myymään. Tässä tapauksessa, kun se on kuulapyssy, niin meikäläinen myy sitä. Joo, tää jakso on tässä. Lähdetään etenemään noilla suunnitelmilla, mitä mä tuossa äsken kerroin. Katsotaan mitä tästä tulee. Mä oon innostunut jälleen kerran tästä pelistä ihan uudella tavalla. Itse asiassa pikkasen enemmän vielä innostunut kuin mitä viime syksynä. Tuun varmasti tekemään tästä videoita. Jos teillä on jotain kommentteja Fallout Shelteriin liittyen, joko olette pelannut sitä itse tai haluatte jakaa jotain vinkkejä meikäläiselle, mä oon itse asiassa aika ulkona näistä uusista päivityksistä, niin kertokaa ihmiset tuolla kommenteissa, koska teistä varmasti löytyy semmosia, jotka on pelannut tällä hetkellä enemmän kuin meikäläinen. Toivottavasti teillä oli oikein mukava juhannusaatto. Tänään on juhannuspäivä, kun tää video tulee, ja viettäkää ihan loistava loppuviikko. Jos teillä on työt alkamassa maanantaina, niin muistakaa levätä oikein kunnolla. Jos teille jatkuu loma vielä juhannuksen jälkeenkin, niin onnittelut teille. Rentoutukaa, syökää, juokaa ja nauttikaa läheisten ihmisten seurasta. Siitä on meikäläisen mielestä juhannus tehty. Toivottavasti teillä on ihan loistava juhannus. Se on morjens.